tervehdys täältä Espoosta, Gasumin pääkonttorilta. Tällä kertaa avainkin voisi sanoa poikkeuksellisen mukavissa merkeissä liikkeellä, nimittäin keskustelemassa vuoden MBA-lopputyöntekijän kanssa. Jyväskylän yliopiston Executive MBA-ohjelmasta valmistuu kymmeniä lopputöitä aina vuosittain, ja niiden aiheet käsittelee johtamista ja liiketoiminnan kehittämistä laidasta laitaan. Ja perinteeksi on muodostunut se, että kerran vuodessa MBA-ohjelman koulutuspäälliköt sitten käyvät tätä satoa läpi ja valitsevat sieltä aina vuoden lopputyö, maininnan arvoisen lopputyön. Ja tällä kertaa valinta kohdistuu täällä Gasumilla teknologiapäällikkönä työskentelevän Sari Siitosen työ. Näin heti aluksi, niin onneksi olkoon, Sari. Kiitoksia, tämä on tosi hieno juttu. Sun lopputyön aiheena oli innovaatiot ja uuden liiketoiminnan rakentaminen. Ja sehän on sellainen teema, mikä nyt erityisesti näinä aikoina niin on aika monen yrityksen johtamisagendalla hyvin vahvasti. Ja no laajemmin voisi ajatella, että varmaan teemana ehkä jopa yksi syy monen lähteä ylipäätään EMBA-tyyppisiin opintoihin, hakemaan vähän omaa yrityksen ulkopuolista tietoa käyttöön, kehittää omaa yrityksen toimintamalleja, johtamiskäytänteitä ja niin poispäin. Mutta tässä sun lopputyössä tämän teeman kimppuun käytiin niin poikkeuksellisen kunnianhimoisesti ja isolla vaihteella. Mä luulen, että videon katsojia kiinnostaa kuulla, että minkälaista projektista siinä oikein oli kyse ja mistä idea tällaiseen hankkeeseen lähti. No joo, ensinnäkin sen työn tavoitteena oli kehittää Gasumille innovaatioprosessi ja lähtökohta oli se, että meillä ei ollut oikein sellaista toimivaa prosessia, millä ihmisten ideat saataisiin toteutukseen ja niistä voitaisiin kehittää uutta liiketoimintaa. Ja meillä on täällä semmoinen kestävä huominen teema, mikä tähtää siihen, että haetaan uutta liiketoimintaa, joka on samalla myös kestävää, eli ympäristöllisesti, taloudellisesti ja sosiaalisesti hyväksyttävää. Ja se, että miten sitten työtä lähdettiin toteuttamaan, niin siinä mietittiin sekä sisäistä innovaatioprosessia että myös sen innovaatioprosessin avaamista. Ja se ehkä mihin tällä kunnianhimo-kommentilla viittaat, niin koskee sitten tätä avointa innovaatioa. Eli tässä järjestettiin työn puitteissa tämmöinen hyvän ilman lintu-innovaatiokilpailu. Se oli huikea hanke. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin varmaan montaa askarruttaa tämä teema ja aika moni haluaisi lähteä innovaatioasioiden kanssa niin vahvemmin omassa organisaatiossaan liikkeelle. Olisiko sulla kiteyttää jotain neuvoa tai rohkaisevaa sanaa sellaiselle, joka ajattelee, että uuden liiketoiminnan kehittäminen pitäisi ottaa yrityksessä jotenkin voimakkaammin edistettäväksi asiaksi? No joo, tietysti se, että aina kun alkaa kehittää uutta liiketoimintaa tai uusia innovaatioita, niin niiden täytyy vastata johonkin ongelmaan. Ja meillä Gasumissa tietenkin meidän pääliiketoimintaa on maakaasu ja me ollaan tuomassa uusia ratkaisuja siihen rinnalle, niin kuin biokaasu, mikä on kotimaista ja uusiutuvaa, erittäin puhdasta energiaa ja tämän tyyppisiä innovaatioita halutaan tuoda. Tietysti prosessin pitäisi olla semmoinen, että ideoita saadaan paljon. Yleensä ideoiden määrä alussa on tärkeämpi kuin se laatu. Ja sitten se vielä, että sit kun on paljon ideoita, niin sit pitää varmistaa, että ne saadaan toteutukseen. Että yleensä se on se pahin tai vaikein asia, että kuinka ideat sitten saadaan käytäntöön ja siinä on paljon työtä, että hyviä ideoita on maailmassa tosi paljon, mitkä on jäänyt vaan toteuttamatta. Ja se työ teilläkin epäilemättä jatkuu. Ja työ oli loistava ja kunniamaininnan arvoinen ehdottomasti vuoden 2013 töistä kaiken kaikkiaan. Onnittelut vielä kerran ja toivotaan menestystä jatkoon. Kiitos paljon. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.